Täällä. Mennään.
Aikaisemmissa videoissa ollaan polttopuuta otettu täältä isosta puuvarastosta. Ja tässä näkee nämä kaikki, mikä oli tässä, niin on nyt poltettu. Nämä on siis noita leivinuunin, isonuunin puita. Ja täälläkin oli tietenkin puuta. Et nyt tänne ruvetaan sitten keväällä, kun ruvetaan pilkkomaan ja halkomaan puita, niin tänne tuodaan sitten seuraava. Tässä on vielä olkea kanoille. Siellähän ne näkyy pressun alla, mitä me viime syksynä alkutalvesta Jukan kanssa tehtiin polttopuita. Hän kaato pätki siellä vähän semmoisiin pitempiin pätkiin ja minä raahasin sitten kasoihin ja sitten ajettiin niitä Pertta-traktorilla pois ja oikeastaan ei varmaan noilla moottorikelkalla tarvinnut ajaa ollenkaan, koska ei ollut sitä lunta, niin siellähän pääsi Pertalla menemään hyvin. Tässä on nyt sitten, mistä nyt otetaan. Tää oli ihan tähän ovisuuta myöten, että tästäkin ollaan vähän otettu. Että täällä riittää aika pitkälle nämä puut. Siinä on vielä sivuillakin. Onhan se kova rupeama ainakin silloin, kun niitä polttopuita tehdään syksyllä ja sitten keväällä. Mutta kyllä se tässä vaiheessa aina kiittää, että kannatti tehdä. Tämä sininen laatikko meillä on aina semmoinen, että tämä on se sytytyslaatikko, eli siinä on päällimmäisenä vähän tuommoista pienempää puuta, milloin on helpompi saada syttymään.
Mehän lämmitetään ainoastaan polttopuilla. Talossa on sähköpatterit, mutta ei olla kertaakaan varmaan niitä pidetty edes päällä. Että tämmöinen määrä puuta, mitä tässä nyt on 3 tämmöistä laatikollista, niin ne periaatteessa poltetaan niin kuin 1 päivän aikana. Minä herään yleensä aikaisin, varmaan joskus 6 aikaa, ja laitan silloin yleensä aina tulet. Ja sitten pelti saadaan kiinni siinä yleensä joskus niin kuin 3 aikaa. Että meneehän siinä pitkä aika. Ja keittiössähän meillä on puuhella. Silloin kun muutettiin tänne, niin muurari Pekka tuli muuraamaan meille keittiöhellan ja vei mennessään sähköhellan sitten pois. Se on ihan mahtava aamuisin, kun saa tulet sinne hellaan ja siinä saa aamiaisen tehtyä samalla. Ja samalla se tuottaa sitten lämpöä ja ihan sinne yläkertaan, missä meillä on makuuhuone, niin se lämmittää sen hormin siellä. Niin se on ihan mahtava. Ja sitten kesällä meillä, kun on lämmintä, niin meillä on sitten kaasuhella, mitä käytetään. Et ei jos ei halua, niin ei tarvitse sitä lämmittää sitten puuhellaa. Mutta paljon kesällä tehdään ruokaa tuolla kesäkeittiössä, missä on grilli, niin se menee siellä sitten mukavasti. Ja tietenkään joka päivä ei tarvitse lämmittää, että silloin kun on oikein tosi kylmää, että on semmoinen 30-40 astetta pakkasta, niin silloin pitää tietenkin joka päivä lämmittää, mutta sitten kun on lauhempaa, niin riittää yleensä joka toinen päivä. Ja jos nyt menee ihan nollakeliksi, niin voi riittää jopa 3. päivä. Ettei sitä olla koko aika lämmittämässä. Sitten haetaan keittiöpuita. Täällä on kans yksi puuvarasto, mikä odottaa polttamista. Tässä menee vielä monta vuotta ennen kuin tänne asti päästään. Kohta pitää taas tehdä pieniä noita keittiöpuita vähän pienemmäksi tällä meidän niin sanottuna naurettavalla halkomakoneella, mitä yksi kommentoi, mutta hyvin toimii. Hyvä ainakin tämmöiselle naisihmiselle. Onhan meillä tietenkin muitakin halkomakoneita, tämä ei ole ainoa.